Etkä tuu puraanua. No. Ei mitään varmaan kovin yllättävää, vai oliko? No eikä se ole aika häntä. No niin. Sitten on menty niinku piti. Toimintakykyä sitähän kyllä löytyy, mutta sais kyllä löytyä tietysti enemmänkin aina välillä. Että niinku, kelakkakoe nyt meni vähän sillai, ei niin tavanomaisesti, sillä vedin aika kovaa sen ja se selvitti sen kyllä loistavasti. Tosin tietysti jos kelakka olisi ollut kunnossa, niin on nyt vedetty vähän eri lailla ja selvityskään ei olisi ehkä ollut ihan yhtä lyhyt. Pimeässä meni aikaa, sitten kun se sai noppansa keräiltyä, niin sitten se löytyi sen jälki, muukin kuin takanjälki. Ja hyökkäyksissä, no toi nyt oli toi kenttähomma oli vähän tutumpaa, tosin siinäkin sillä kyllä vähän pokka petti. Ja niin sitten taas seinähyökkäyksessä parhaani yritin, mutta ei sieltä sitä toivottua reaktioa oikein irti saanut. Näillä yhteenvetona niin +1 kohtuullinen, että ihan hyvä kohtuullinen. Terävyys +1, pieni ilman jäljelle jäävää hyökkäyshalua. Se on ihan kiva kaveri kaikin puolin, mutta niin varsinkin kun pikkusen on taustaa, niin toivoisi, että sieltä löytyisi sitä semmoista kommenttia siihen, kun se paskamainen äijä tulee sen keppisakkansa päälle, mutta sitä en sieltä saa, niin sillä +1. Puolustushalu +3 kohtuullinen hillitty. Vaikka se siinä nyt pakittikin, niin kuitenkin suunta pysyi koko ajan ja hommassa oli tarkoituksenmukaisuutta. Mutta niin, no ei siinä mitään muuttaa. Paras mahdollinen arvosana tältä kohtaa. Taistelu on +3 suuri. Kiikun kaakun suuri, mutta lähinnä siitä, että mä ihan ilkeyttäni riistin kepin, niin kuin muistat varmaan. Niin silloin oli vielä sen jälkeen kanttia ottaa se ja kiristää otettaan. Että ihan rajoilla mennään, mutta kuitenkin ottaen huomioon, että se ei ole mitään maailman kovimpia koiria, että se sen jälkeen vielä puree kovempaa, niin kyllä se kertoo hyvää kieltä tästä taistelusta, että siitä +3. Mutta hermorakenne vähän valskaana hetkittäin, siitä +1, hieman rauhaton, näkyy lähinnä epätarkoituksenmukaisena toimintana ja esimerkiksi tuommoinen selän näyttö ja kaikki muu tommonen kesken toiminnan, niin ei ole sitä mitä tehdään. Ja olihan näitä kaikenmoisia muita pieniä, mutta kuitenkin hyvin plussan puolella keräilee itsensä. Temperamentti +3 vilkas, keksii tekemistä itsellensä näköjään, jos se keksi. Että ihan oikeaan aikaan oikeaan suuntaan ja reagoi ihan säpäkästi kaikkiin ärsykkeisiin. +1 hieman pehmeä kovuuden osalta. Ehkä tuossa sateenvarjokulmalla näkyy sillä kaikkein selvimmin. Ja toki tietysti kaikkialla muuallakin, että jää vähän kiusallisesti asioita mieleen ja ne haittaa vähän sitä toimintaa, mutta ei kuitenkaan niin paljon, että sitä ihan oikeeta haittaa muodostuu. Hyvän tahtoinen luokset päästävä avoin +3 luokset päästävyydessä. Laukaus varma ja siitä 182 pistettä.